vielä kerran kiitos kaikille myös verkon päällä mukana olijoille. Meitä on täällä hieno määrä, mutta digitaalisen login mukaan siellä on ainakin 1000 ihmistä käynyt tänään tätä meidän ohjelmaa seuraamassa. Ja se on myönteinen tieto se. Ja nyt aamupäivällä oli aika monelta kantilta tuotiin esiin näiden miehittämättömien ilma-alusten ja miehittämättömien ilmajärjestelmien merkitys siellä Ukrainassa. Ja nyt se onkin hyvä aasinsilta siirtyä tähän seuraavaan esitykseen, joka on nyt kehitysnäkymä. Ja meillä on paikalla 2 asiantuntijaa. Ilpo Hämäläinen, joka tulee Viima Aerospace Technologies, ja sitten kapteeniluotantti EVP, sotatieteiden maisteri ja pitkä titteli siihen perään. Tulee Lauri Vasankari, tulee 61N Solutions-nimisestä yhtiöstä. Ja kuullaan droonien kehityspiirteitä, mukaan luettuna tekoälynäkökulma. Ja herrat on luvannut pitää napakat esitykset, jonka perään keskusteluaika. Ja näillä puheilla lämpimästi tervetuloa ja Ilpo saa alkaa. Kiitos. Eli Ilpo Hämäläinen oli nimi ja Viima Aerospace Technologies oli yritys ja droonien kehityspiirteitä oli muistaakseni aiheena ja valitettavasti minä olin Jyri Kosola. Hän taisi olla alun perin tähän puukattuna puhujaksi, mutta yritetään tehdä hyvä paketti ja opettavaista. Todennäköisesti syntyy enemmän kysymyksiä kuin vastauksia, mutta mennään näillä. Eli tärkeimmät tuli käytyä läpi. Mä oon myös väitöskirjatutkijana Maanpuolustuskorkeakoululla oman toimen ohessa liittyen drooneihin, lisäävään valmistukseen eli 3D-tulostukseen ja hajautettuun valmistukseen, eli miten tavaraa saataisiin käytännössä silloin, kun sitä tarvitaan ja niillä resursseilla, mitkä on jo olemassa. Ja aiemmin kouluttautunut sitten diplomi-insinööriksi Aallossa ja tehnyt KTH:lla Tukholmassa sitten ilmailutekniikan opintoja. Edustan yritystä Viima Aerospace Technologies, jossa on toinen perustajista ja toimitusjohtajana. Ollaan 22 yritys, mutta ollaan sitä ennen jo noin 5 vuotta tehty tässä toisen perustajan Pehkosen Eeron kanssa lennokkeja eri tarkoituksiin. Alun perin ilmakuvausta ja maanmittausta varten, mutta sitten syttyi sota. Ja se lennokkisodan käynti lähti kehittymään sitä vauhtia, että meidän oli piti todeta, että nyt jotain pitää tehdä. Ei voi olla tumput suorana, kun jotain osaa tehdä. Ja nyt sitten tämän vuoden keväällä kerättiin rahoituskierros tähän meidän kehitykseen ja ollaan täysin suomalaisomisteinen vielä ja asiantuntemusta etenkin kustannustehokkaiden lennokkien kehityksessä ja massatuotannossa. Ja meidän laitteita kuvassa oleva Vorax, juuri julkistettu torjunta ja muuhunkin käyttöön soveltuva lennokki, niin sitä on testattu Ukrainassa ja kovasti ollaan viemässä lisää tavaraa sinne. Käydään esityksessä ensin vähän teknologiaa, sitten mietitään, miten siihen päästään, miten laitteita tuotetaan ja minkälaiset lähestymistavat siihen on sodassa vastapuolilla. Ja sitten siitä yritetään tehdä johtopäätöksiä, miten voisi varautua. Ja näiden jälkeen niin mielellään kysymyksiä saa esittää, koska kaikille ei voi räätälöidä esitystä, niin tulee aika laveasti näitä eri asioita. Hyvä. Eli käydään nopeasti läpi yleisimmät drone-tyypit, mitä nyt Ukrainan sodassa käytetään. Siellä on FPV-kopteri, kaikista eniten käytetty, tässä vähän rekvisiittana. 7-tuumainen FPV-kopteri, joka oli sodan alussa semmoinen perusyksikkö, jolla tehtiin kamikatse-tyyppisiä iskuja, tiputetaan granaatteja tai se toimii tukiasemana muille droneille. Sillä voisi myös tiputtaa miinoja tai tehdä tiedustelua. Hyvin monikäyttöinen laite. Sitten on varsinaisia kuvauskoptereita olemassa. DJI esimerkiksi kiinalainen yritys valmistaa ihan samoja kuin siviilikäytössä käytetään. Hyvin toimivia ja hyvin paljon käytettyjä laitteita. Sitten on erinäköisiä kiinteäsiipisiä lennokkeja, joihin me ollaan yrityksessä keskitytty, joilla voi tehdä sitten pidemmällä kantamalla tiedustelua, tehdä vastalennokkitoimintaa tai harhauttamista tai sitten iskemistä, niin kuin on nähty viime aikoina. Ja sitten on raskaammat dronet, puhutaan reilusti yli 10 kiloa tiputettavaa tai kuljetettavaa kuormaa, niin voi tiputtaa tai toimia emoaluksena muille laitteille tai sitten tehdä taistelukentän logistiikkaa, toimittaa varusteita sotivalle joukolle.
Tällä hetkellä Ukrainassa kuluu 5-10 miljoonaa droneja, erilaista miehittämätöntä ilma-alusta vuositasolla. Suurin osa on näitä FPV-kopterityyppisiä laitteita, kohtalaisen pieniä, mutta sitten siellä on paljon kirjoa tästä aiemmin mainitusta drone-määrästä. Ja siitä on vielä sanottava, että mikä nyt lasketaan miehittämättömäksi ilma-alukseksi on aika hämärä luokittelu, koska esimerkiksi Shahed-tyyppiset miehittämättömät ilma-alukset, lähestulkoon risteilyohjukset, niin käyttää ihan samaa teknologiaa kuin mitä näissä pienissä koptereissa on, mitä tässä on. Samanlaiset käyttöjärjestelmät, samanlaisia komponentteja, mutta vaan jonkun verran hienompia. Ja vastaavasti sitten Ukrainalla on viime aikoina tullut risteilyohjuksen näköisiä laitteita, jotka toimii ihan samalla käyttöjärjestelmällä kuin tämmöiset pienemmät kopterit. FPV-kopteri on silti kaikista eniten käytetty laite. Suurin osa näistä lähes 10 miljoonasta laitteesta on FPV-koptereita. Eli FPV tulee sanoista first person view, sitä ohjataan laseilla tai näytön kautta ja sotilas ohjaa sitä ohjaimella. Nyt on tullut kehitystä tapahtunut sodan aikana video- ja ohjauslinkeissä ja nyt viimeisimpänä kehityksessä noin vuosi sitten alkoi yleistymään valokuidun avulla ohjatut, jotka ei sitten häiriinny mistään radiohäirinnästä ja ei myöskään lähetä mitään, jolloin niitä pystyisi havaitsemaan tämmöisillä radion haistelijoilla. Hirveä määrä erilaisia ratkaisuja ja yrityksiä tullut globaalisti tälle alalle, kuten myös meidän yritys, vaikka me oltiin jo pystyssä ennen sotaa. Ja FPV-kopterien käyttö, miehittämättömät ilma-alukset on lähtenyt yleistymään myös Afrikan ja Lähi-idän konflikteissa, Etelä-Amerikassa, kaiken näköisessä puolisotilaallisessa toiminnassa, huumeiden salakuljetuksessa, ihan missä tahansa ikävässä, mitä ihminen keksii, niin sinne on otettu käyttöön. Teknologia tässä sodan aikana ei ole kehittynyt itse asiassa ihan hirveästi vielä. Suuria hyppäyksiä teknologian tasossa siitä ihan sodan alusta ei ole tullut. Muutamia isoja kehitysloikkia. Halvat lämpökamerat esimerkiksi on yleistynyt hurjasti. Esimerkiksi tässä laitteessa on lämpökamera ja päivävalokamera näkyvillä ja se maksaa kopteri itsessään noin 200 € ja lämpökamera saman verran ja akku siihen päälle 100, niin 500 saa lämpökameralla varustetun tiedustelu- tai pudotuskopterin, jolla kantaa 1,5 kiloa kuormaa 10 kilometriä. Eli aika vaikuttava laite. Ja näitä ei edes käytetä enää hirveästi, koska se on niin pieni. Mutta nyt viime aikoina sitten autonomian määrä on ruvennut kasvamaan. Yksi operaattori voi ohjata useampia määriä laitteita. Ja se poistaa tietyn pullonkaulan siitä, että pitäisi olla päteviä pilotteja siellä rintamalla. Ja myös sitten, kun yhteydet parantuu ja on tehty verkkoyhteyksien yli iskuja, niin siinä se etäisyys, minkä pilotti voi olla siitä lentolaitteesta, niin se myös kasvaa. Niiden koko on kasvanut tässä. Jos tämä oli se aiempi perusyksikkö, niin nyt hyvin paljon käytetään tämmöistä sitten vähän isompaa laitetta. Eli tämmöinen 13 tuumaa potkurin lapojen halkaisija oleva kopteri, niin siinä on hyötykuormaa jo 7 kiloa suurin piirtein saa kannettua, tai sitten siihen voi laittaa 20 kilometriä valokuitua ja 3-4 kiloa hyötykuormaa erilaista räjähdettä kyytiin. Niin näitä on ruvettu käyttämään todella paljon. Ja ton kokoisella laitteella hintaa on, kun sen Kiinasta tilaa, niin kuin tämäkin, niin se on siinä 500 € 1000 €. Eli todella kohtuuhintaista sillä vaikutuksella, mitä noilla pystyy. Kaikki aselajit on joutunut tekemään jotain tämän miehittämättömien yleistymisen myötä. Ja laitteet on myös ruvennut erikoistumaan, että ei ole pelkästään FPV-koptereita, joilla tiputetaan granaatteja, vaan pystytään tekemään paremmin tarkoituksiin soveltuvia laitteita. Ja sitten tämmöinen niin sanottu no man's land, eli rintamalla oleva kaistale, johon ei oikein ihmisellä ole asiaa, niin se on suurentunut näiden kantaman kasvaessa. Eli nyt käytännössä semmoinen 20 kilometrin kaistale koko rintamalinjalla on semmoista, mihin ei ihmisen kannata mennä, koska siellä viuhuu tavaraa niin paljon. No sitten puhuttiin
5-10 miljoonaa laitetta vuodessa, puolet ja puolet suurin piirtein Ukraina ja Venäjä, niin Ukraina on saavuttanut sen aika erilaisella tavalla kuin Venäjä. He on perustanut tässä sodan alusta alkaen, jo 2014 lähtien, niin yrityksiä on ruvennut syntymään miehittämättömien järjestelmien kehittämiseen. Ja täysmittaisen sodan alettua, niin siellä on nyt 500 000 on karkea arvio yritysten määrässä, jotka kehittää näitä järjestelmiä. Ja he pystyvät toimittamaan kotimaisin voimin 2-4 miljoonaa droneja vuodessa. Siinä on muutama tärkein yritys listattu, esimerkiksi Motor G sieltä nostona, niin he on aiemmin lähinnä Kiinassa valmistettuja sähkömoottoreita, mitä näissä droneissa käytetään, niin he on pystynyt niitä ruveta tekemään paikallisin voimin, joka on todella iso edistysaskel siinä huoltovarmuuden kannalta. Sitten on Tough Drones, joka muistaakseni tekee noin 500 000 dronea vuositasolla. Ja kapasiteettia olisi vielä paljon enempää, mutta rahaa ei valitettavasti ole. Sitten muutama muu sieltä Wild Hornesta esimerkiksi toimii lahjoitusvaroilla. He kerää lahjoituksia ympäri maailmaa ja toimittaa sitä kautta erikoisjoukoille tai mille tahansa joukoille Ukrainassa paljon drone-kalustoa. Ja he on myös kehittänyt tämän viime aikoina jonkun verran uutisoidun Sting-torjuntalennokin, jolla on onnistuneesti tiputettu Shahed-tyyppisiä lennokkeja. Ja osumatarkkuus on ollut todella kova siinä, kun on yritetty näitä tiputtaa. Ukraina on hyvin onnistunut kasvattamaan FPV-tyyppisten kopterien massatuotantoa. Niillä on myös erittäin kova kyky tehdä innovaatioita ja sopeutua siihen, kehittää uutta, mitä taistelukentällä vaaditaan. Ja he on myös pystynyt kasvattamaan tätä komponenttien kotimaista tuotantoa todella merkittävästi. Mutta sitten viime aikoihin asti tämä pitkän kantaman iskeminen, eli käytännössä vaativammat laitteet on ollut aika hankala. Nyt on kyllä uutisoitu Ukrainan vaikuttamisesta Venäjän öljyjalostamoihin, joka on ollut hieno nähdä, sillä on selkeästi ollut iso merkitys. Mutta sitten hankaluutena on myös rahoitus. Eli kun on hirveä määrä yrityksiä, niin on vaikea kohdistaa sitä budjettia sinne, mikä oikeasti merkitsee. Ja saada sitten, kun ei ole öljyä myytäväksi, niin saada sitten tarpeeksi rahaa siihen sotimiseen. Ja sitten logistiikka on myös jonkun verran hankalampaa, koska on niin hajautettu se valmistus, että sieltä täältä tulee tavaraa ja myös yksiköt hommaa itse näitä itselleen ilman sitä virallista hankintaketjua. Ukraina on myös hyvin vahvasti kiinni lännen tuessa, niin kuin varmasti kaikki tietää, mutta samalla hyvin riippuvainen Kiinasta, koska mistään muualta ei juuri näitä raaka-aineita saa, etenkin sähkömoottoreihin, kuin Kiinasta. Vastaavasti Venäjä on sitten keskittynyt aika paljon keskittämään tätä tuotantoansa. Eli siellä on esimerkkinä Alabugan erityistalousalue, joka on muistaakseni virallisesti maatalouden kehittämiseen tällä hetkellä suunnattu. Sinne voi nettisivuille mennä ja siellä on työpaikkailmoituksia erinäköiseen maatalouden kehittämiseen. Mutta siellä oikeasti tehdään satoja Shahed-Geran-tyyppisiä pitkän kantaman iskemiseen tarkoitettuja lennokkeja, joita siinä kuvassakin näkyy, niin joka päivä, joita sitten lentää ympäri Ukrainaa lähes joka yö. Sitten toisena on Zala Aero, joka tekee Lancet-tyyppisiä, myöskin kiinteäsiipisiä iskemiseen tarkoitettuja lennokkeja. Ja sitten on iso liuta FPV-koptereita kasaavia laitteita. Ja tavoitteena noin 2 miljoonaa laitetta tuottaa kuukaudessa. Tietenkin sitä koko ajan yritetään kasvattaa. Ja hirvittävä määrä, kymmeniä tuhansia kiinteäsiipisiä laitteita myös joka vuosi. Todella riippuvainen Kiinasta. Kiinalle on hirvittävän hyödyllistä se, että Venäjä sotii ja ostaa kaiken tarvittavan elektroniikan Kiinasta. Venäjällä ei ole samanlaista kykyä tehdä itse komponentteja ja osia näihin koptereihin ja muihin miehittämättömiin laitteisiin kuin Ukrainalla. He myös saa paljon, oli itse asiassa edellä tässä, kun se vähän myöhemmin diassa lukee, että innovaatiokyky ei ole niin vahva, mutta valokuituasioissa ja valokuidun hyödyntämisessä ohjaamisessa, niin Venäjä oli itse asiassa, sai sen asian skaalattua ja oli myös erittäin aktiivinen siinä alussa. Nyt Ukraina on sen ottanut kiinni ja siellä on pellot on täynnä valokuitua tietyissä paikoissa Ukrainaan. Tuotanto on hyvin keskitettyä,
noin 80% volyymista tulee ihan muutamasta sijainnista Venäjällä, johon on sitten onnistuneesti myös isketty sabotaasiyrityksillä. Esimerkiksi tuo Alabuga on koko ajan jonkunnäköisen häirinnän kohteena. Näiden eri menetelmien vertailu siinä, miten valtiot on ottanut tämän sotatalouden hoidettavakseen, niin siinä on selkeä tämmöinen keskittämisen ja hajauttamisen kahtiajako. Keskittämällä tietenkin tuotantokapasiteettia saa tietyissä asioissa paljon suuremmaksi. Esimerkiksi näissä pitkän kantaman laitteissa. Niillä on myös rahoitus kunnossa siinä, kun jotain hyvää keksitään, niin sit sinne pystytään myös panostamaan sitä. Ja innovaatiot saadaan myös todella nopeasti ja laajasti käyttöön, koska se järjestelmä toimii keskitetysti suunnitelmatalouden kaltaisesti, niin sitten se sama tavara myös päätyy moneen paikkaan käyttöön. Vastaavasti sitten massamaisesti käytettyihin protokolliin ja taktiikoihin niin keksitään häirintää ja vastakeinoja, joka on sitten puolestaan Ukrainan vahvuus. Eli kun on paljon innovaatiotoimintaa, paljon yrityksiä ja hajautettua tuotantoa, niin sillä ketterällä kehityksellä saadaan aiheutettua paljon hankaluuksia vastustajalle. Ja kun on taktiselta tasolta suorittavasta portaasta suoraan yhteys laitteiden valmistajaan, niin se innovaationopeus on aivan poskettoman kova. Tuotantomäärät vaativammissa laitteissa jää hankalammaksi, kun yksittäinen yritys ei pysty panostamaan niin paljon johonkin tiettyyn asiaan. Ja siellä myös kehitetään päällekkäin paljon asioita. Monet firmat miettii samoja asioita, jolloin se kaikki panostus ei välttämättä kohdistu siihen, mitä pitäisi olla. Ja rahoituksen puute on myös ikuinen ongelma, samoin, ja siitä myöten innovaatioiden skaalaaminen. Eli se ei valu kovin laajalle porukalle se, kun keksitään jotain hyviä asioita. No, miten me voitaisiin tähän asiaan varautua, on erittäin hyvä kysymys. Mulla on jonkunnäköisiä suuntaviivoja siihen. Lähitulevaisuudessa nämä halvat dronet, erinäköiset miehittämättömät järjestelmät tulee leviämään ihan joka puolelle erinäköisten militanttien keskuudessa. Ja Ukrainan sodassa olleiden palkkasotilaiden kysyntä on erittäin kova eri puolilla maailmaa, Etelä-Amerikassa, Afrikassa, kaikennäköisten kapinallisten ja palkkasotilasorganisaatioiden keskuudessa. Niin varautuminen tulee olemaan äärimmäisen vaikeaa, jos mietitään tämmöistä harmaan alueen toimintaa. Siihen tulee kaikennäköisiä uusia ulottuvuuksia, jos mietitään vaikka infrastruktuuria tai minkä näköistä tahansa häirintää, niin se ei vaadi enää ihmisiä siellä paikan päällä. Sodan kuva on muuttunut hyvinkin merkittävästi. On tullut saataville täsmäase, joka on halpa, jota on massiivinen määrä ja sillä on näihin lisättynä vielä hyvä kantama. Niin siinä on aikamoinen ongelma mietittäväksi. Ja selkeästi Venäjän ja Ukrainan sodassa ja otteessa sotimiseen niin on tullut tämmöinen suunnitelmatalouden ja markkinatalouden välinen kamppailu, että jossa Ukraina on pystynyt pitämään pintansa sillä, että ne tekee nopeammin ja paremmin näitä asioita, koska sieltä saadaan palautetta suoraan sotilailta, suoraan yrityksille. Siinä ei ole välissä ketään, joka kertoisi, että näin tämä asia pitäisi tehdä. Niin se puhuu sen puolesta, että tämmöisellä perinteisellä, on se 12 vuotta tai mikä tahansa hankintasykli, niin se ei oikein enää pärjää. Sitten on liian myöhäistä lähteä sopeutumaan siihen. Monessa maassa on perustettu uusi aselaji, miehittämättömät järjestelmät. En tiedä, mikä Suomessa on siihen lähestyminen, mutta olettaisin, että jonkunnäköistä tämän tyyppistä on tulossa. Sitä ei oikeastaan voi väistää. Iso haaste koulutuksessa on, että yksiköissä itsessään pitää olla suuri osaaminen siinä, minkälaisia laitteita käytetään ja mihin niitä käytetään ja miten niitä muokataan siihen, että ne sopii siihen taistelukenttään. Ja tässä koulutuksen hankaluus, mutta myös se, että siviileillä on jo tätä osaamista. Ja täälläkin MPK:lla ja muualla siviilielämässä on paljon drone-harrastajia, jossain luki, että useampi 100 000 Suomessa, ehkä on, ehkä ei, niin sitä pitäisi pystyä hyödyntämään myös tässä varautumisessa ja kouluttamisessa. Tämmöinen asia on paljon ollut mediassa, että tavaraa ei kannata ostaa varastoon, koska teknologia vanhentuu viikossa tai kuukaudessa tai
parissa kuukaudessa, mikä ikinä aikamäärä, niin se on aika selkeästi tämmöinen ajatusvirhe minun mielestä. Eli tämä FPV-kopteri, joka mulla on tässä, niin ihan samanlaisia on käytössä Ukrainassa ja se on ihan samanlainen kuin mitä oli sodan alussa. Siinä on radio, videoteknologia jonkun verran kehittynyt, lähetystehot on kasvanut, mutta käytännössä siinä on se 200 euron dronessa on 5 euron osia, joita voi vaihtaa parempiin ja uudempiin. Ja sinne voi päivittää ohjelmistoa. Niin ihan samat dronet olisi ihan hyviä vieläkin. Ja niitähän pitää käyttää, niillä pitää harjoitella. Eli se on kulutustavaraa. Niin tavaraa todellakin pitäisi ostaa varastoon. Tämä myös pätee lennokkien havaitsemiseen ja torjuntaan. Eli ei voi olettaa, että sitten kun sota alkaa, jos sota alkaa, tietenkään se ei toivottavasti ala, niin pitäisi osata jo käyttää sitä, vaikka se olisi vanhentunutta teknologiaa, niin lennokkien havaitsemiseen ja torjumiseen käytettyä teknologiaa. Niin siinä ei oikeastaan voi odottaa, että tätä käyttää. No joo, tuossa oli tuommoinen lyhyt laskuharjoitus. 4,5 miljoonaa laitetta vuodessa Ukrainassa, 400 000 kuukaudessa, joka on noin 20 000 laitetta per työpäivä. Ja sille kustannusta tulisi noin 20 miljoonaa euroa. Niin siinä on semmoinen määrä, mikä pitäisi olla tähän käyttöön minun mielestä. Yhden työpäivän kulutus pitäisi olla jossain varastossa, jota rullataan ja käytetään koko ajan. Varautumisessa niin laajalle levinnyt, helposti saatavilla ja tietyssä käytössä vaarallisempi kuin käsiase on FPV-kopteri. Niin siviiliorganisaatioissa turvallisuuspuolella asettaisin vastuuhenkilön, joka miettii näitä asioita päivätyönään. Se ei tarvitse olla pysyvä positio, mutta jonkun tyyppinen muutosjohtaja olisi aika hyvä positio. Se toimii siviiliorganisaatioissa, toimii infrapuolella ja myös varmaankin PV:n puolessa tämmöinen vastuuhenkilö pitäisi olla, jolla on tarpeeksi auktoriteettia, että hän voi viedä muutoksia läpi ja asettaa organisaatiota uuteen uskoon. Ja sitä toimintaa pitää harjoitella. Esimerkiksi sähköverkossa niin on tiettyjä solmukohtia, joihin iskemällä niin aika iso osa Suomesta jäisi ilman valoa ja sähköä, niin se sabotaasin tekeminen on helpottunut huomattavasti viimeisten vuosien aikana. Niin ei voi luottaa siihen, että muut kehittää tätä varautumista. Kaikkien pitäisi sitä ruveta tekemään. Siinä lopussa lainausmerkeissä reserviläisdrone ja sotilasurheilulaji tässä. Niin siinä on yksi keino mun mielestä lähteä tähän varautumiseen. Eli sotilasurheilulajeilla esimerkiksi Briteissä ja Virossa, niin sillä on pystytty sotilasilmailulakia tai säädöstä ja siviili-ilmailua jonkun verran kiertämään. Että siitä on tehty tämmöistä RC-kerhotoimintaa, erilaisten droneen kanssa puuhaaminen, jolloin sitä ei tarvitse aina kaikkien raskaimpien säädöksien mukaan tehdä, ja siihen saadaan ketteryyttä. Nopeana yhteenvetona, niin dronien määrä jatkaa vääjäämätöntä kasvua, ja siihen pitää asevoimien ja siviiliorganisaatioiden sopeutua tähän kehityssykliin. Ja eri organisaatioissa siviilipuolella toimivien niin pitää varautua ihan täysin uudenlaisiin riskeihin. Se vaatii äärimmäisen suuria ponnistuksia koulutuspuolella, koska yksilöltä vaadittava osaaminen on hirvittävän suuri. Ja valitettavasti meidän Suomen sijainnin ja ympäristön ja aseman, ei pelkästään oman itsensä suojaamisessa, vaan lähialueiden suojaamisessa, niin me joudutaan tekemään paljon enemmän kuin kaikki muut tässä asiassa. Kiitos. Ja Ilpo Hämäläinen. Ja me säästämme kysymykset sinne paneelivaiheeseen ja päästetään Lauri Vasankari ääneen. Kiitoksia, herra kenraali. Herra amiraali, hyvä yleisö. Tässä on lyhyt esittelykalvo, ettei tarvinnut käyttää siihen aikaa. Tosiaan Lauri Vasankari, mä olen EVP-kapteeniluutantti, laivastokoulutettu upseeri, raumoluokan vahtipäällikkö. Ehdin olla noin 10 vuotta puolustusvoimissa, riippuu ihan miten sen laskee. Että kuuluuko siihen varusmiespalvelukset, sopimussotilasajat ja kaikki muu. Ja siinä samalla tuli suoritettu sotatieteiden maisteritutkinto, jota jatkoin sitten samanaikaisesti, mitä en suosittele kenellekään, koska se menee sitten sinne vuorokauden toiselle puolelle. Niin toi tekoälyn ja koneoppimisen diplomi-insinööritutkinto Aallosta
josta jatkoin operaatioanalyysin väitöskirjatutkijaksi Maanpuolustuskorkeakoululle, jossa olin 1,5 vuotta opettajana ja tutkijana, jossa samaan aikaan aloitin myös Turun yliopistoon toisen väitöskirjan, joka jokaisen professorin mielestä on vähän tyhmää, koska yhdellä pärjää, näin on väitetty. Kuitenkin tässä kävi nyt niin, että jälkimmäinen valmistuu ensin ja on nyt esitarkastuksessa, ja sillä on hyvin raflaava nimi, joka paistuu tuossa toisella puolella. Eli näillä näkymin pitäisi nyt 1-2 sisään väitellä tekniikan tohtoriksi tekoälystä sodankäynnissä ja sitten hopefully jossain kohtaa valmistua vielä sotatieteiden tohtoriksi. Nykytehtävältäni mä oon siirtynyt siviilihommiin 1,5 vuotta sitten. Vuosi sitten mä oon ollut täyspäiväisenä jo tekoälykonsulttina, tai itse huomasin tämän viikon maanantaina, että mun titteliin on vaihtunut. Mä olen nykyään johtava tekoälytieteilijä, mutta sama mies ja kengän koko on sama. Toi 61 Solutions on Tampereella perustettu ICT-talo, joka tekee lähtökohtaisesti kansallisen turvallisuuden tarkoituksiin tietojärjestelmiä, eli pääasiassa viranomaisasiakkaan puolustusteollisuuteen ja näin. Mä toimin siellä nyt sit sekä tämmöisessä liikkeenjohdon konsultointi on ruma sana tässä, koska se kuulostaa siltä, että siinä on enemmän PowerPointia kuin tekemistä, mutta kuitenkin esimerkiksi hankintoja tukena ja sitten tämmöisessä ratkaisuarkkitehtuurimäärittelyssä, missä ikinä myös koodaan siis jonkun verran, mutta mä olen siinä huomattavasti hitaampi, niin kuin suurin osa laivasto-upseereista, kuin ne, ketkä on syntynyt kirjoittamaan ja puhumaan C++. Niin pääasiassa mä koitan yhdistää sen viranomaista ja turvallisuusviranomaisen tarpeen siihen, että se muuttuu tietojärjestelmäksi ilman mitään käärmiöljykauppaa siinä välissä. Mutta me päästään nyt seuraavaksi siihen tekoälyyn tämän otsikkoaiheen tiimoilta. Siinä oli Mäkitalo oli ansiokkaasti pistänyt kaikki viitteet kaikkiin kuviinsa toisin kuin itse, niin ne täytyy ehkä toimittaa sen verkkojulkaisuversioon, ettei tästä tule mitään seuraamuksia perästä. Mutta Helsingin Sanomissa alkuperäiseksi puhujaksi allokoitu entinen tutkimusjohtaja insinööri Evesti Kosola totesi, että droonit mullistaa sodan ja Suomi uhkaa pudota kelkasta. Mä olen hiukan skeptinen siinä, niin kuin Ilpo äsken, että jos se kelkka on 3 vuodessa mennyt, jossain on siinä uutinen, että Suomi on 10 vuotta perässä. Sehän meinaa siis, niin jos se menee eksponentiaalisesti, niin 10 vuoden kohdalla me ollaan ainakin 100 vuotta perässä sitten. Että tämä niin karkaa pahasti, jos tämä pitää paikkansa. Mä ymmärrän tämän niin viestinnällisesti, että ei ole tehty hirveästi etukäteen, mutta niin kuin Mäkitalo sanoi, tässähän drone on ollut käytössä miehittämättömiä laitteita jo sieltä 2000-luvun alkupuolelta, 2014 alkaen systemaattisemmin, ja sitten siinä on tehty merkittävä määrä opinnäytettyä tutkimusta, ihan viran puolesta tehtyä tutkimusta. Ja niin kuin se mun edellinen tehtävinikin MPK silloin puolustusvoimien palveluksessa liittyy miehittämättömiin. Mutta siinä on onneksi myöskin tehty aika hitaalla momentilla sitä, niin se ei ole vielä lukkiutunut mihinkään tiettyyn suuntaan. Ja Ilpolla oli äärimmäisen hyvät pointit. Sitten mä kävin itse asiassa Viiman tukena Ukrainassa viimeksi heinäkuussa, ja ne on edelleen nämä samat laitteet, mitkä siellä on käytössä. Me päästään siihen kohta lisää. Limnell hän kirjoitti oman blogitekstin, missä hän totesi, että seuraava askel on tekoäly ohjaamaan näitä droneja. Silloin päästään drooniparviin. Noin vuosi sitten Ukrainan asevoimien insinöörieversti muistaakseni totesi, että Ukraina on maailman ensimmäisenä ottanut käyttöön parviteknologian. Mä olen aika varma, että se oli käännösvirhe, että se tarkoitti parvitaktiikkaa, mikä varmasti pitää paikkansa. Mun tietääkseni missään ei ole käytössä siis niin kuin toimivaa massamaista parviteknologiaa vielä, koska se on aika kombinatorisesti haastava tehtävä. Et kun ne härvelit ei lähtökohtaisesti autonomisia keskenään, niin miten ne olisi yhtäkkiä autonomisia sitten, kun niitä on paljon? Jos mietitte päiväkotilapsia, niin ne ei muutu niin kuin ylemmäksi luokka-asteeksi, jos niitä pistää paljon samaan tilaan. Kadettina sain henkilöarvion, että hänen uhkaava olemuksensa vaikuttaa ylimieliseltä ja hänen väärin sijoitettu huumorinsa vaikeuttaa ymmärtämistä. Mutta koittakaa kestää. Lisäksi turkulaisuuteni on kuulemma hassu aksentti. Tämä tuli. Mutta Ukrainassa noin puolet siitä vaikuttamisesta on merellä, on tehty droneilla. Loput on sitten ollut saatavilla oleva ohjuksia, muun muassa niiden kotikutosiohjuksia. Ja sitten Storm Shadowt ja muuta on käytetty siellä. Mutta noin puolet, 21 uportettu alusta. Tämä on 1,5 kuukautta vanha tieto. Ja sitten on vahingoitettu Kertsinsalmen silta ja näin. Maarintamalla 80, jossain raporteissa jopa 90% tappioista tällä hetkellä tuotetaan FPV:llä. 2 vuotta sitten se oli tykistö ja nyt se on kallistunut sen droneihin merkittävästi. Mutta noin 90%
droonioperaatioista epäonnistuu. Joko sään takia, sen takia, että siinä on joku feelu, menee hiukan sivuun, häirintä katkaisee sen, niin se on yleensä tarvii lähettää 10 droonia siihen, että se yksi pääsee perille vaikutukseen. Tämä samahan pätee siis tykistöön totta kai, koska ei niistä jokainen osu niistä ammuksista, mutta se ei ole ihan niin semmoista pinpoint snipingia se toiminta siellä. Ja mulla näytettiin kentällä olleen Foreign Legion taistelijan toimesta video, missä he olivat koittaneet saada tämmöistä 2 hengen partio hengiltä 13 droonilla, joista 2 oli kuitu. Ja loppujen lopuksi partio jäi sinne metsään istumaan. Ei ne liikkuu uskaltanut, mutta ei niitä kyllä niin poistettuakaan saatu tästä kuviosta. Että se tämmöinen Wunderwaffe-ajattelu, niin se ei yleensä missään tapauksessa päde. Ellei ehkä atomiaseisi, mutta no kuitenkin. Limnell ei ole mun mielestäni väärässä, se tekoäly tulee sinne ja se täytyy myös, tässä on operaatiopäällikkö sanoi mainiosti, että aina kun saatat hiukan ison mittakaavan siihen asiaan, mitä tarkastellaan, niin se näyttäytyy vähemmän kiireelliseltä ja välittömältä se systeemi. Tässä piti olla animaatio, noiden laatikoiden piti tulla sinne vasta kun klikkailen. Mutta ei se selviä tällä. Siinä on pistetty aikajana, se menee ylöspäin sen takia, että se tahti kiihtyy. Mutta siis Venetsiaan hyökättiin kuuma-ilmapallopommeilla joskus 1894, 1949, koska sinne ei päässyt muuten järkevästi. Ja vaikutukset ei ollut massiivisia, mutta voidaan sanoa, että miehittämätöntä ilmailua sodankäynnissä on käytetty noin 170 vuotta sitten. Ferlingbuutti, toi saksalaisten ensimmäisen maailmansodan keksintö, oli jonkun koaksaalikaapelin perässä oleva hyvin samannäköinen laite kuin Ukrainan tämänhetkiset meridroonit, käytetty 1918, ainakin yksi onnistunut upotus. Ja sitten mitä toi Babbage ja Lovelace mennään tuossa, niin Lovelacehan on tämän Babbagein paperin pohjalta tehnyt alkuperäisen kuvauksen tämmöisestä digitaalisesta tietokoneesta niin kuin ohjelman pyörittämisestä tavallaan toimii niin kuin esiaskeleina tekoälylle. Sitten Turing ja Turingin kone tuossa toisen maailmansodan aikaan ei ollut hirvittävästi mitään miehittämätöntä silloin. McCarthy esitteli tekoälyn käsitteenä siinä 50-luvun puolesvälissä Dartmouth-konferenssissa. Ja sitten kun päästään tuonne 90-luvulle, niin alkoi olemaan muun muassa merivoimissa pinnan alla merijärjestelmiä pääasiassa miinan torjuntaan, koska se on, niin kuin miinan torjunta maallakin on haastavaa. Ja sitten jos siinä on vielä 30-40 metriä vettä päällä, niin sitten se on vielä kurjaa niin kuin eri tavalla kuin tihkusode. Niin se on järkevä paikka soveltaa miehittämättömiä kyvyksiä sen riskiasteikon takia. Ja samaan aikaan uudelleen löydettiin tämmöinen niin kuin numerinen lähestyminen, konnektivistinen lähestyminen tekoälyyn, päädyttiin näihin koneoppimisneuroverkkoihin pikkuhiljaa takaisin. Ne on keksitty jo 50-luvulla, mutta sieltä saapui tämmöinen vastavirta-algoritmi, tuli takaisin tuossa 80-luvun loppuun. Ja siitä alkoi tämmöinen hidas kiihtyminen tuolla tekoälykehitykselle. 2001 suurin piirtein nähdään yleensä käännekohtana tuossa miehittämättömässä ilmailussa, koska silloin Predator on Hellfire-ohjuksella ensimmäisen kerran aiheuttanut tappioita taistelukentällä samaan aikaan, kun sitä lennätettiin jostain Pentagonista sitä laitetta. Ja siitä eteenpäin alkuun kalliit ja isoja miehittämättömiä järjestelmiä pääsee Yhdysvallat johti kehitystä. Kun päästiin 2010-luvulle, niin sieltä tulee konenäköalgoritmit oli niin kehittyneitä, että silloin, ne ei varmaan löynyt läpi mediassa kauheasti, mutta oppiaineenahan oli kovaa kehitystä todella syvissä neuroverkoissa. Siellä oli Google ja kaikki tekemässä VGG16-verkot ja vastaavat. Hahmon tunnistus kehittyi niin kuin harppauksiin, koska se laskentakapasiteetti kasvoi valtavasti. Ja sitten muodostettiin myös valtavia koulutussettejä, että saatiin tehtyä niin kuin imagenetit ja vastaavat, joihin tällä hetkellä perustuu se koko loppulähestymisautomatiikka, mitä noihin nyt tehdään. Ja käytännössä sen foundation on nyt 10 vuotta vanha. Samaan aikaan pääasiassa Yhdysvaltojen johdolla pinta-aluksiin rupesi tulemaan tällaisia mun vanha alusluokan kokoisia miehittämättömiä versioita. Ja sitten pienempi se ylempi speedboat on toi israelilaisten katana, niin on ollut tuossa 2010-2020 välissä kehityksessä ja pitäisi olla operatiivisia, katana taitaa ollakin. Ja vastaavasti nämä 22 alkaen yhtäkkiä tekoäly rupesi tarkoittaa pelkästään chattibotteja ja samaan aikaan FPV oli sodankuvan mullistus. Ja nyt miten nämä niin kuin liittyy toisiinsa. Mutta generatiivinen äly, niin se on aika hetken aikaa vasta ollut pinnalla ja se ehkä hämärtää sen, että mikä se niin kuin skaala on, mistä se tulee. Lisäksi tekoälyllä ei ole mitään sovittu määritelmää, ja mikä saattaa hankaloittaa tätä keskustelua, koska se tuntuu tarkoittavan eri ihmisille eri asioita. Mutta mitä historiat voidaan vetää nopeasti yhteen, niin lähtökohtaisesti merelliset järjestelmät ainakin on ollut joko riskienhallintaa tai sitten alivoimaisen tapa
haastaa tämmöistä merenherruutta. Tämä on nyt näkyy siinä saksalaiset vastaan brittien laivasto 1918, Ukraina vastaan Venäjän Mustameren laivasto 22 alkaen. Ja samat itse asiassa ensimmäisiä taitaa olla vandaalit, eli tämä Germanin vandaalit vastaan roomalaiset. Se on 457, eli ne on hirveän väärä. Siitä on paljon aikaa. Ne käytti tämmöistä fireship-menetelmää samalla tavalla kuin hollantilaiset ja britit Espanjan armaadaa vastaan käytti myöskin. Että siis otti miehet pois laivoista, pisti laivat palamaan kohti vastustajaa. Todella hankala torjua jo satoja vuosia sitten. Mutta ongelmahan, tai mistä kumpua, on se, että niillä ei ollut keinoja sotia silleen, kun oli ollut tarkoitus. No, muissa tapauksissa on pääasiassa ratkaisu riskienhallintaan, ja sitten se on tapa niin monistaa kykyjä kustannustehokkaasti. Niin kuin näiden tapauksissa saat sen valvontakyvyn ylitettyä, kasvatettu sen kantaman sellaiseksi, mikä olisi vaatinut normaalisti useampia yksiköitä, ja sitten saat siihen samaan käytännössä sen koko tappoketjun siitä havaitsemisesta siihen vaikutukseen, kun sä laitat sen kameran sinne kyytiin ja sä pystyt kytkemään sen siihen sotilaaseen, joka tekee sen päätöksen ja iskee sitten siihen panssariajoneuvoon tai mikä ikinä. Design koosti meinaa nyt sitä, että se on kohtuullisen kevyttä noissa suunnitella niin pelkästään sen suorituskyvyn ehdoilla, kun sun ei tarvitse ottaa huomioon henkilöstöä, joka sinne menee kyytiin. Tämä vähentää tilatarvet, mahdollistaa tavallaan korkeamman tiiveyden siinä, että mitä kyvykkyyksiä on kyydissä, ja vähentää kompromisseja. Esimerkiksi Raumalla-ohjusveneestä noin 48% tilavuudesta on johonkin muuhun tarkoitettuja tiloja kuin sen laitteen koneisto ja asejärjestelmät ja kuparikaapelit ja nämä. Että siellä on WC-suihkut ja ruokailutilat ja keittiöt ja muut. Kun loppujen lopuksi aluksen kulkemisen tarvittaisiin ne dieselkoneet ja sitten tarkoitukseen pääasiassa ne ohjukset. Tällaisilla saadaan kaavittua sit joko pienempi tai sitten vaan kyvyltä massiivisempi suhteessa siihen kokoon. Samalla vähentäen sitä niihin ihmisiin kohdistuvaa riskiä, koska se ihmisten kyvyllinen monistettavuus on tunnetusti huomattavasti heikompi kuin tuotantotaloudellinen monistettavuus. Ja muun muassa Yhdysvalloilla on pitkään ollut ajatus, että ne pyrkii pois tuollaiset keskitetyistä kalliista. On sellainen Christian Browsin kirja kuin Kill Chain, joka kannattaa ehkä lukea. Sen kirjoitusasu ei ole miellyttävä, mutta siinä on ihan hyviä ajatuksia. Hän on ollut siis muun muassa senaattori McCainin avustajana, ja niillä on hänen mukaansa on jostain 98 vuodesta elänyt ajatus, että pitäisi olla vähemmän tällaisia valtavan kalliita, korkean suorituskyvyn lavetteja. Se pitäisi olla distribuoitu, edullisempi, helpommin korvattavissa ja näin. Ja tässä 27 vuodessa ei ole päästy irti niistä valtavan kalliista järjestelmistä. Muutama kokeilu on ollut toki. Nythän Ukraina näyttää siltä, että se pakon edessä innovoi kykyjä, jotka noudattaa sitä ajatusta, mikä sielläkin on elänyt jo kohta 3 vuosikymmentä. Näin. Ja mikä tuosta kompromissista, niin hävittäjä lentokoneessahan siellä oli, toki se oli simulaattoriharjoitus, taitaa olla nyt 2 vuotta vanha. Eikö se ollut Kratos voitti tämmöisen kaartotaistelusimulaation ihmispilotteja vastaan? Koska ihmiset lensi niin kuin he lentäisi oikeaa konetta, mutta kun sillä tekoälyllä ei ole munuaisia, niin sitä ei haittaa ne G-voimat. Niin se kykenee tekemään eri temput. Tässä on tavallaan pointti. Tietysti lentäjät ovat kanssani eri mieltä, mutta taustani huomioiden, niin mä voin sitä rumuttaa, että voisiko 35 olla miehittämätön. Sitten tulee tietysti kysymys, että miksi laivat on miehittämättömiä, mutta kuka sitten pitää koppalakkeja, se nyt kummallista. Joka tapauksessa nykytilanne, niin kuin tällä hetkellä, Limnell edelleen, on todennäköistä, että jo lähivuosina tekoälyohjatut drooniparvet ratkaisevat taistelua. Voitaisiin sanoa, että ne ei-tekoälyohjatut drooniparvet, siis parvitaktiikkaa hyödyntävät drooniparvet, jo ratkaisee sellaisia yksittäisiä pistemäisiä taisteluja siellä Ukrainassa tällä hetkellä. Se, että muuttuuko sota niin kuin ohjelmistojen ja algoritmin väliseksi kamppailuksi, niin siinä menee ehkä ajatuksena sekaisin se, että sehän voi olla sellainen kamppailu myöskin niin kuin siis kyberulottuvuudessa, eikä pelkästään siinä, että sulla on niitä kineettisen vaikuttamisen elementtejä. Mutta tavallaan vastauksena siihen, että se kuitu on nyt ollut muodissa Ukrainassa, se on reaktio siihen häirintäympäristöön, kun se elsokyky on sellainen, että ne ei kykene lentämään niitä tehtäviä onnistuneesti kuin rajoitetulla alueella ja hyvin rajoitetun ajan. Urpo voi ehkä vahvistaa tämän havainnon. Niin
se kuitu on tavallaan tämmöinen teippiratkaisu siihen, että saadaan se drooni sinne paikan päälle. Se kuitenkin syö siitä käytettävyydestä muun muassa hyötykuormaa merkittävästi ja sitten se lyhentää sitä kantamaan siihen, mikä se kuidun pituus on. Niin se ei välttämättä ole niin, että tästä kannattaa ottaa se kultajyväinen, että kuitudroonit on nyt se juttu. Tai että nyt 13-ruumaiset rungot on se juttu tai mikä ikinä, kun se on hirveän hankala nähdä, että mikä se sitä seuraava juttu on. Ja tavallaan fiksusti pitäisi olla sitä seuraavassa se päätöksenteko, jos ei meinata sotia huomenna. Koska kyllä sit harmittaa kyllä taistelijaa, jos sillä on järkyttävä määrä kuitudrooneja, se haluaisikin niihin niin kuin 10 kiloa räjähdeainetta, mutta siinä on 8 kilon kuiturulla, että se menee perille. Ja se ei pääse vaikutukseen, kun siellä onkin sitten 85 senttiä panssarilevyä tai mikä ikinä se on se vaikutus toisessa päässä, niin se on ehkä hiukan hankala sen loopin ajattelu, että mitä pitää ottaa suoraan sieltä kentältä sinne hankintaan, jotta ollaan edellä sitä loopia eikä hankkimassa sitä edellistä juttua. Ja kun siellä paikan päällä keskusteli joukkojen kanssa, niin se riippuu niin kuin rintamalohkosta, yksiköstä, sen tehtävästä ja siitä, mitä ne itse preferoi, missä on tietenkin tämmöinen henkilökohtainen bias vielä niin kuin vinouma. Että meillä käytetään 7-tuumaisia runkoja ja ne on tällaisia. Selvä homma. Sitä ajatellaan, että jos sinne viedään 7-tuumaisia ja sä tapaat sen seuraavan porukan, niin se kysyy sulta, että oleeko te tyhmiä, että miksi teillä on 11-tuumasta ja sitten semmoinen Interceptor-härveli siinä. Mä koskaan kuullutkaan, että tämmöisiä tarvitaan täällä. Niin se on hankala päästä sen loopin päälle. Mutta se siirtyneen historiaan siinä kohtaa, kun ne tekoälykyvyt kehittyy riittävästi, eli päästään siihen, että se pystyy tekemään loppulähestymiset sit häirinnästä riippumatta itsenäisesti se drooni. Tässä tulee sitten taas sääntelyongelmat, että miten se on niin kuin länsimaisittain hyväksyttävää, missä kohtaa se operaattori voi todeta, että toi on se kohde, anna mennä, ja sitten sillä ei ole enää niin mitään kontrollia tähän. Niin tällä hetkellä se sääntelyhän on niin kuin täysin auki, että sitä ei ole. Sitten tämä viittaa myöskin tuohon, mitä Ilpo sanoi, tällä hetkellähän droonit on kustannusta, joka tavallaan mielletään niin kuin käsiaseen korvikkeeksi. Että siellä yksi anekdoottinen paikallislausunto oli, että se korvaa rynnäkkökiväärin, koska ei ikinä nähdä sitä vihollista. Saati ampua sinne, on se nollalinjasta 10 tai 20 kilometriä, niin se on huomattavasti enemmän kuin minne RK-62 ampuu, niin mihin se drooni lentää. Niin niiden argumentti oli se, että heillä voisi olla vyöllä vaikka pistooli, kunhan heillä on tarpeeksi koptereita. Ja tämän tavallaan voi niin kuin ostaakin tämän idean tässä kohtaa. Se ei tarkoita, että ei tarvita rynnäkkökiväärejä, mutta se on hiukan eri moodi. Mutta se, että niitä kyetään hyödyntämään massamaisesti, niin ihan niin kuin Ilpo sanoi, niin täytyy saada tuotettua. Ja siinä nojataan merkittävästi nyt niin kuin ulkomaailmaan. Ja sitten sen logistiikan täytyy saada ne droonit sinne, missä niitä käytetään. Ja jos katsoo, mitä Ukraina tekee nyt, niin nythän ne tuntuu pelaavan fiksua pitkää peliä siinä, että ne iskee logistiikasolmukohtiin, sinne mistä raha virtaa siihen tuotantoon, eli öljyjalosta, mutta raideliikenne, tällaiset kohteet, joka on paljon helpompi, siis se raide ei väistä mihinkään versus se drooni. Jos sen droonin tiputtaa Patriot-ohjukseen, niin se on jotain $2-4 miljoonaa per drooni. Jos sama määrä miljoonia käyttää räjäyttää sen raideyhteyden, niin se vaikutus, kuinka drooni pääsee rintamalle, on huomattavasti suurempi. Tuossa on se sama Alabugan, me ei ole koordinoitu tätä mitenkään, mutta se Alabugan tuossa Google Mapsissa tuolla, se on silleen Tomahawkin kantamassa suurin piirtein, joita ei ole toimitettu sinne sitten. Mutta se perusedellytys tavallaan, että tässä idässä, että miten päästään siinä loopissa sen loopin päälle, niin sen sijaan, että mietitään nyt tässä droonimuurikeskustelussa, että miten pysäytetään droonit niin kuin hiukan Imatrasta oikealle, niin miten varmistetaan se, että vaikka ne ensimmäiset 4 droonia pääsee läpi, niin niitä ei tule sitten 12 miljoonaa per vuosi seuraavaa 4 vuotta yli siitä, koska se on paljon haastavampi systeemi se niin kuin kulutussota tässä kohtaa. Ja sitten siis niin kuin Yhdysvallat Israelin kanssa demonstroi, niin Natollahan on kyvykkyydet siis lentää yli tuosta ja tehdä sellainen kuoppa, että siellä ei ole edes ydintutkimuslaitoksia enää. Kiinariippuvuus on merkittävä ongelma. Suurempi kuin se, että mitä tekoäly saadaan kyytiin, on se, että saadaan sen komponentteja. Mutta mitä se tekoäly tarjoaa sinne, ennen kuin ylitän aikani, niin autonomia on droonien kannalta se oleellisin. Se ei ole hirvittävän yksinkertainen ongelma, että vaikka nuo generatiivisen tekoälyn kyvyt on vakuuttavia tällä hetkellä, niin täytyy ymmärtää, että se koko koulutusaineisto on niin kuin skreipattu internetistä. Siinä on 20 biljoonaa sanaa muutettu tokeneiksi ja syötetty sitten kielimallille ja kestää jotain kuukausia ja maksaa jotain miljoonia tai satoja miljoonia kouluttaa se kielimalli, jonka kanssa pystyy käymään älykkään näköistä keskustelua, koska se on opetettu esimerkiksi Reddit-keskusteluilla ja Wikipedialla.
Reaalimaailma, siinä on huomattavasti enemmän näitä niin kuin vapaita suuntia, jotka vaikuttaa siihen lopputulokseen. Ja kun meillä ei ole olemassa edes niin kuin aukotonta reaalimaailmasimulaattoria, niin sellainen fyysisessä maailmassa navigoivan droonin kouluttaminen olemassa olevalla aineistolla ei tällä hetkellä ole suoraviivasta tai mahdollista sellaisena. Mutta navigointi on niin kuin yksittäinen ongelma. Siellä tehdään tällaista, että laadataan sen kartat pohjalle ja sitten suorittaa koneenäkövertailun siitä, mitä se näkee versus se, mitä sen pitäisi nähdä. Esimerkiksi saavutetaan tämmöinen satelliittitaikannusriippumattomuus sillä. Ja niin kuin Ilpo sanoi edelleen, niin monet firmat siellä paikan päällä kilpailee tällä hetkellä siitä, että ne tekee niin kuin samaan ongelmaan hyvin samannäköisiä tekoälyratkaisuja, yleensä vielä samoilla algoritmeilla. Ja sitten riippuu enää siitä, että keksiikö joku niistä jotain poikkeavaa siihen. Toi F2T2EA on siis tämä Find, Fix, Track, Target, Engage, Assess. Eli siitä kun se laite näkee tai joku sensori näkee sen maalin, niin se löytää sen maalin, sitten se fiksataan, eli sitten saadaan niin kuin tarkka paikka, ehkä joku toinen drooni vahvistaa sen tai mikä ikinä voi olla miehitettykin. Ja sen jälkeen saadaan päätöksenteko ja päätetään, luodaan sitten tämmöinen tracking-maali ja sitten vaikutetaan siihen ja arvioidaan vielä, että mikä se vaikutus oli. Tämä automaatio, kun yhdistetään tekoälykyvyt, siihen droonit tuottaa valtavan määrää sitä mainittua taistelukentän läpinäkyvyyttä, mitä Huhtinenkin peräänkuulutti, niin saadaan siitä semmoinen ketju, jonka nopeus ratkaisee oikeastaan sen, että kuka on niskan päällä siinä. Ja sitten toistaiseksi, viitaten tuohon edelliseen kalvoon, niin historian näkökulmasta lähtökohtaisesti sotien, ei taistelujen voittaja yleensä niin kuin se nerokkaampi ja parempi sotimaan, mutta sotien voittajana yleensä se osapuoli, joka kykenee ylläpitämään omaa kykyään sodan käyntiin pidempään kuin vastustaja, riippumatta vastustajan nerokkuudesta. Ja tässä nyt voidaan ottaa siis Hannibal. Hannibalhan oli kenraalin aivan nerokas ja se hävisi roomalaisen takia, että ne ei tajunnut, että ne oli hävinnyt. Ja germaanit vastaan Rooma, ei voi sanoa, että oli älyllä pilattu, mutta se ei vaan loppunut se, ennen kuin Rooma loppui. Ja mongolit vastaan maailma, vähän sama juttu. Maailmalle ei ollut mitään, minne ne iskee, koska mongolit oli koko ajan liikkeessä. Ja näin. Tässä on, ja tai sitten Neuvostoliitto vastaan Natsi-Saksa, Suvorovi, siitä oli kuvakin tuossa aikaisemmin, sama logiikka. Niin mun mielestä ne tekoälyuhat ja mahdollisuudet isossa mittakaavassa, systeemisellä tasolla, on muualla kuin siinä yksittäisen droonin jossa ne parvet on pelottava juttu. Mutta päätöksenteko, informaatio ja kognitiivinen sodankäynti, että jos haluaisi koittaa rampauttaa sen systeemiseltä tasolta, niin se droonimuuri ideanakin jää sinne ostoskoriin, jos esimerkiksi kognitiivisesti rampautetaan poliittinen päätöksentekokyky demokraattisessa valtiossa vaikuttamalla siihen populaatioon, johon se nojaa, jolloin edelleenkään ei tarvitse niin keksiä drooneista fyysistä ulottuvuutta lainkaan. Loppukaneetti, jollain vielä ehkä aikataulussa. Kiistatta voidaan silti todeta, että droonit ja tekoäly muokkaa taistelukenttää ja sitä sodankäyntiä paraikaa. Ja todennäköisesti, mä olen samaa mieltä Limnerin kanssa, että se tulevaisuuden taistelukenttä on miehittämättömämpi. Isossa kuvassa, niin sulla mukaan, kun otetaan pidempi aikaväliin, niin se on kiihtyvä trendi. Ja konfliktit kiihdyttää tätä paraikaa, koska se reinforcea, siis pakottaa innovaatioita. Samaan aikaan voidaan sanoa, että ei mitään uutta. Tai voidaan sanoa, että se on sodankäynnin murros. Mutta oleellista on se, ettei niinku fiksoiduta yhteen otsikkoaiheeseen, on se kuitudrooni tai 13-tuumainen drooni tai kiinteäsiipinen drooni tai meridrooni tai mikä ikinä, tai koneennäkö tai kielimalli. Vaan se pointtihan on se, että miten, jos se prosessi pitäisi olla tehokas, niin se tulevaisuuden ennustaminen kun on mahdotonta, niin siinä pitää joku järki siinä, että koitetaanko nyt ottaa kiinni sitä, mitä joku muu on tehnyt, vai ollaanko kiinni siinä, mitä pitäisi saada aikaiseksi, että päästäisiin samaan lopputulokseen, ja onko siihen muita vaihtoehtoja. Tämä on ehkä se pointti. Sehän ei sinänsä poikkea puolustusvoimien suunnitteluprosessista, mutta se idea tuntuu olevan se, että juostaan catch-upia asian kanssa, joka ei välttämättä sovi tänne, koska esimerkiksi meidän metsät on ihan erilainen roolitoimintaympäristö kuin Ukrainan pellot. Et vaikka tuossa oli yksi maininta, että ei ole suojaa, kun järvet ja nämä suot kanavoi sen liikenteen, niin meillähän nimenomaan merkittävästi enemmän suojaa metsäisyyden takia, esimerkiksi FPV-uhalta, kunnes ne kykenee operoimaan sen. Se oli siinä, kiitoksia. Pahoittelut, jos se Kiitoksia, ja Lauri Vasankari. Ja lämpimät kiitokset herroille ajatuksia herättävistä esityksistä ja tällaiset takeawayt, jotka mä otin, niin on siis hyvä muistaa, niin kuin Ilpo sanoi, että tämä drone-uhka-asia koskee kyllä tätä siviiliyhteiskuntaa melkein yhtä tanakasti kuin
asevoimien pohdintaa, ja sitten sä kyllä kääntelit kauniisti ja taitavasti sen tavallaan dilemman, joka on puolustusvoimienkin hankinta poliisyä mietittäessä, mietittävä todella tarkkaan, että jotakin pitää olla varastossa, mutta varastossa ei kannata olla sellaista, joka on ensi viikolla vanhaa. Ja miten sinne kulman taakse katsotaan ja valmiutta ylläpidetään, niin taitolaji. Mutta nyt tämä esitykset varmaan herätti kysymyksiä, ja olkaa hyvä. Joo, sieltä oli. Hyvä. Heikki Juhla. Semmoinen kysymys tuli tuosta tekoälystä. Okei, joo, toimi. Tekoälystä kysymys, että jos länsimainen drooni ei saa tekoälyperusteisesti tehdä hyökkäyspäätöstä, niin fine. No silloin jonkun pitää antaa se lupa. Ja sen lupasignaalia voidaan häiritä tai jotenkin estää. Mutta sitten on ilmansuuntia, joissa ei varmasti tämmöisestä ajattelusta paljon välitetä, että tehokas on tehokasta. Ja että kyllä veikkaisin, että Kiinassa ja Venäjällä, jos vaan muuten osaavat, niin kyllä ne antaa sille laitteelle luvan tuhota maaleja, jotka täyttää speksin. Vaikka se näyttäisikin koulubussilta sitten loppujen lopuksi. Tämä ei ollut kysymys, tämä oli oikeastaan vähän tämmöinen toteamus, että tässä on tämmöinen ongelma. Se pitää paikkansa, se on nykyisen entinen DOD-direktiivi 3000.09, muistaakseni sivulla 3 tai 4 todetaan eksplisiittisesti Yhdysvalloissa, että tappavan voiman käytöstä tulee olla vastuussa komentaja tai joku niin kuin operaattori, joka tekee sen päätöksen tappavan voiman käytöstä. Sitten taas niin kuin, tästä ei ole mitään kansainvälistä lainsäädäntöä. Esimerkiksi Euroopan AI-aktihan toteaa, en muista sivua, mutta veitän, että se on 8, että siitä poissuljetaanko sotilasjärjestelmät sen koko sääntelyn piiristä. Ja tässähän on käyty niin kuin YK:ssa merkittävää keskustelua siitä, että on olemassa tämmöisiä järjestöjä, jotka peräänkuuluttaa sääntelyä sotilasjärjestelmiin. Kukaan stakeholderi, jolla on uskottavaa tekoälykykyä, ei halua säännellä niitä ennen kuin ne tietää, että ne toimii. Ja sen jälkeen, kun ne tietää, että ne toimii, niin sääntelyt voi näyttää vähän erilaiselta kuin tässä niin kehitysprosessivaiheessa. Sinänsä sotilastaustaisena mä olen sitä mieltä, että sen kehityksen pitää olla irrallaan mistään kahleista kyllä. Mutta me ollaan niin kuin jo tällaisella niin kuin eettisellä tasolla sitouduttu siihen, että on aina joku syypää. Tässähän tavallaan, jos miettii, kuinka eettistä sodankäynti on ollut kautta ihmishistorian, niin voidaan todeta, että siellä on onnistuttu hirmutekoihin myös niin kuin ihmispäätöksiin. Niin loppujen lopuksihan voi argumentoida, että halutaan ainoastaan joku, joka voidaan tuoda sinne tuomioistuimeen, muu kuin se, ketä on niin kuin kehittänyt sen algoritmin, koska kukaan ei lähde koodaamaan sellaista järjestelmää, missä niin kuin seuraamuksena voi olla Haagi. Se on huono bonus. Niin. Mutta ongelma on tunnistettu ja se on todellinen. Haluaako Ilpo? No joo. Eihän risteilyohjuskaan tee päätöstä siinä lentomatkalla, että siinä mielessä päätös on tehty siinä vaiheessa, kun laite lähtee lentoon ja sille annetaan maali, niin just tämä joku on siitä vastuussa. Se on varmaan se helpoin tapa ajatella asiaa. Niin voisi sanoa, että se on ehkä tehty kummallisen monimutkaiseksi nyt, kun sinne on tuotu niin kuin tekoälyksi miellettäviä elementtejä. Niin, että milloin se päätös tehdään koneessa, niin se niin kuin, onko se siinä kohtaa, kun koordinaatit asetetaan vai siinä kohtaa, kun vihollinen on löydetty, niin onko sillä nyt oikeasti merkitystä? Niin ja eihän se infrapunahakuisessa ohjuksessahan tätä ongelmaa ei ollut, niin. Mutta sehän hakee sen kohteen livenä ilmassa, niin. Löytää lämpöjälleen. Sama kuin tutkahakeutuvat ohjukset. Ja ei varsinaisesti ollut ongelma, kunnes joku mainitsi tekoälyn ja nyt pitää miettiä. Mutta vain läntisessä pallonpuoliskossa, että onko tämä eettistä. ATR. Sitten siellä oli takana. Joo, kiitos paljon Veli-Pekka Rautava Ilmatieteen laitoksesta. Ilpolle olisi kysymys sellaista, mainitsit näistä kuituohjatuista drooneista ja ehdin vähän Ylen juttua googlaamaankin tuossa, että mikä niiden radio-ohjattavien droonien merkitys nyt siellä 10 kilometrin taistelukentällä on, kun on niitä pystyy jammaamaan ja sitten GPS-häiritsemään. Ja sitten puheenjohtaja nostitte esiin just sen, että siviili-infrastruktuurin turvaaminen on myös tärkeää. Niin mitä vastaan me nyt turvaudutaan? Ja turvaudutaanko me
radio-ohjattavia droneja vastaan, joita mun käsittääkseni torjutaan vähän eri tekniikoilla, vai kuitudroneja vastaan meidän siviilikohteissa? Kiitos ja Ilpo Joo, aloittaa. no tähän itse asiassa just pistin muistiinpanon ennen kuin ehdit kysyä. Luin ajatukset, eli kun puhutaan tästä elektronisesta sodankäynnistä nykyään, niin se on hirvittävän pistemäistä. Eli jollain alueella rintamalla saattaa toimia ihan samat teknologiat kuin pari vuotta sitten. Kaupalliset taajuudet ja lähetystehoa on kasvatettu paljon siitä, mitä se oli joskus, mutta kun se, että häiritään jotain videosignaalia tai radiosignaalia, niin se vie paljon tehoa. Ja siinä pitää olla generaattorit päällä, että saadaan, ja pitää saada dieseliä sinne rintamalle, että sulla on semmoinen 500 wattin niin kuin radiolähetin, joka aiheuttaa syövän kaikille, jotka siihen on niin kuin parin metrin päässä. Eli se, että koko rintama olisi jotenkin tukittu elektronisen sodankäynnille, niin se ei vaan pidä paikkaansa. Mutta sitten taas, no tietenkin hinta. Eli tuommoinen maksaa sen $200 ja kuidulla varustettu on vähintään $1,000. Toinen sitten, nyt ehkä vähän aiheen sivusta, mutta nythän on paljon käytetty mobiiliverkkoa droneen ohjaamiseen, ja se on ehkä tässä siviilipuolella semmoinen aika oleellinen osio, että jos tämmöiseen kopterin laittaa 4G-moduulin, niin sitten sitä pystyy ohjaamaan mistä päin maailmaa tahansa. Niin kuin esimerkiksi operaatio Spiderwebissa oli tässä, milloin se nyt olikaan? Alkuvuodesta, niin Ukraina iski Venäjän eri tukikohtiin. Tuhansien kilometrien päästä, kun konteista lähti droneja ilmaan, ja ne sitten hakeutui noin 10 kilometrin päähän tai 20 kilometrin päähän siitä, mistä ne lähetettiin. Ja ne on tullut merikonteissa jostain, mistä ikinä Venäjällä. Niin tämmöinen niin kuin semmoista vastaan suojautuminen, niin tähän seuraavaan kysymykseen, niin suojaudutaan kaikkea vastaan. Mutta varmasti myös siihen, että kun isku tulee, jos isku tulee, niin mitä sitten tehdään? Eli kahdennusta kriittisiin järjestelmiin ynnä muuta. Nyt oli Arto Kaikkolalla. Joo, kiitos hyvistä esityksistä. Kysymys liittyy dronien käyttöön ja käytettävyyteen asutuskeskustaisteluissa ja rakennetussa ympäristössä. Voisitteko kommentoida sitä? Ja nyt vedetään napakoita vielä, on nimittäin muutama minuutti, 2 minuuttia jäljellä ja vielä yksi kysymys jonossa. Hyvin lyhyesti. DARPA, Yhdysvaltojen tämä Research Agency, on tehnyt siitä tämmöisen niin kuin pikkudroonitestauksen jo 2015 muistaakseni, 10 vuotta sitten, että ne on halunnut erikoisjoukoille drooni, minkä lentää läpi siitä rakennuksesta skannaa, että ketä siellä on sisällä esimerkiksi. Se on ollut pitkään kehitteillä. Ne on vähän kalliimpia, sofistikoituneita järjestelmiä. Ongelmahan on tämä niin kuin edge computing, mikä tällä hetkellä helpottuu koko ajan. Että se saadaan prosessoimaan se, mitä se näkee tarpeeksi nopeasti, mutta silti pysyy riittävän pienenä ja fiksun painoisena. Niin sinänsä ei ole näkynyt Ukrainassa, koska ne vähemmän taistelee sellaisia asutuskeskuksia, mitkä jää pystyyn, koska hyökkäjällä on tendenssi vähentää seinäpinta-alaa. Mutta muussa tapauksessa varmasti siis yhdysvaltalaisessa doktriinissa esimerkiksi niin on olemassa paikkoja erikoisjoukkotoiminnassa. Israelilaiset varmasti on olemassa kykyjä, jotka liippaa tuohon. Sitä en osaa ottaa kantaa, että onko jossain kaasassa yritetty käyttääkin niitä, mutta ei ole mitenkään mahdoton. Ja nimenomaan siis vähentää sitä tämmöisen rakennuksen menoon ja siihen liittyvään tiedusteluriskiin, kyllä. Hyvä. Ja sitten viimeinen kysymys, Timo Junttila. Ennen seuraavia. Joo, kiitos. Joo, vielä tuohon pikkudroneihin, niin se oli Shield AI, mutta en nyt mainosta enempää tätä yritystä tässä, mutta mennään siihen, mikä Suomessa kyvykkyys on, että nyt oli tuore raportti 100 maailman UAV kautta drone-yrityksistä, rankingit siinä, niin Suomesta siinä on 1 yritys, siellä on 99, niin mitä meidän pitäisi tehdä, että me näyttäisiin siinä paremmin kuin Viro, esimerkiksi on 3 siellä keskivaiheilla? Nyt herroille minuutti kummille. No, drone-yrityksen edustajana niin helpottaisi hirveästi. Jos sais rahaa. 2 miljardia lisää puolustusbudjettia ja jaettaisiin se kotimaisille yrityksille, että se kummasti sitä hommaa auttaisi. Mutta realistisesti niin kyllä se tämä ihan kotimarkkina, niin se on se mistä se lähtee varmasti. Asiakas. Onko Lauri? Hyvin nopeasti. Herra Amiraalikin tietää, että puolustusteollisuudessa vaikea mennä myymään ulkomaille mitään, mitä ei ole kotimaassa ostettu. Niin kyllä niin kuin puolustusvoimien täytyy olla sun asiakas, jotta sun droonilla on mikä relevanssi lähtee niin kuin myymään espanjalaisille, koska sä et voi mennä sinne sanomaan, että tämä on tosi hyvä, ja ne kysyy, että onko Helsingissä kiinnostunut, että ei.
niin näkemiin, että eihän se toimi. Kyllä täältä täytyy lähteä mukaan siihen tuotekehitykseen. Myöskin se, että me länsimaissa tunnutaan suunnitelman niin yli-insinööritaito sotkee sen edullisuuden liian nopeasti. Että Ukrainassahan me oltiin esittelemässä siis viivan droonia, sillä mä olin mukana niin meillä hajosi yksi ja me jouduttiin vetämään se teipillä kasaan semmoisen niin hiekkapussista ja jostain paikallisen Prisman muovikassista tehty keinokuorma. Ja ne sanoi, että nyt se näyttää sotavehkeeltä. Että aina kun te länkkärit tuotte tänne sitä kamaa, niin se näyttää liian kalliilta ja siltä, että se ei kestä yhtään hiekkaa. Että nyt se näyttää siltä, mitä me halutaan. Ja sitten, että se on se hintainen, kun sen kuuluu olla. Mä ajattelin, että okei. Ei niin kuin hienoja muotokuoria ja 8 vuotta kehitystä, vaan että jos se lentää ja räjähtää ja näkee, mitä se tekee, niin anna mennä. Hyvät ystävät, me noudatamme tämän seminaariohjeasiakirjan sivulla 1 mainittua kohtaa, pysymme aikataulussa. Mutta mä oon varma, että herrat haluaa vielä tuolla käytävällä jutella, koska nyt alkaa tauko, kestää 20 minuuttia, mä pyydän olen salissa takaisin 20 yli, ja sitten annetaan iso käsi meidän paneelille.